Terve Naikoon! Mä oon täällä! Hei! Tää on tää mun bunkka, missä mä asun. Onks tää sun uusi kote? Hei! Me ollaan Losissa, Niko muutti tänne kanssa. Nähkää Nikon uusi hieno kämppä. Tää on mun kämppä. Moi! Täällä on mun uusi kämppä täällä. Tykkäätte Niko uudesta kodista? Hirveen kiva! Eiks oo kodikas? Hirveen kiva! Se on kompakti, tosi kompakti paketti. Kyllä. On se vähän tuolla mukana, niin. Terveisiä Santa Monica Beachilta. Tuossa takana näkyy Santa Monica Pier, joka on tunnettu paikka täällä Santa Monicassa. Ja tuolla näkyy hieno Santa Monica Beach. Nyt mä näin sinne vähän uimaan. Heippa. Terve. Terve. Terviäkö? Joo. Täällä nähdään Beverly Hills. Siis mehän tultiin katsoa asuntoja tänne. Joo. Täällä on hirveän halvat asunnot. Brad Pittin ja Angelina Jolien tosta naapurista käydä katsomassa tää kivaa luukkuu itselle. Että silti. Tämmönen astetta pienempi kenkäkauppa, nyt pitäis löytää itselleen juoksulenkka, joten en tiedä yhtään mistä, mihin osastolle käytäis mennä, kun kenkiä on 1 100 000. Elikkä tällaiset lenkkarit löytyy, vähän tylsän väriset, tämmöset harmaat, ei niin hirveen kiva, mutta toivottavasti on hyvät. Nyt mä lähden tästä ulos ja lenkille, ja toivottavasti lenkki kulkee uusilla lenkkareilla. Tässä on helppo kulkea tästä reunasta. Täällä on kuule ulkoilma-elokuvateatterissa ystäväni Lotan kanssa. Terve! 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 Me on hirveen hauska. Kippis. Beginnings,
what keeps the planet spinning. The force in the beginning. Aren't you something to admire? 'Cause you're shining something like a mirror, and I can't help but notice you reflect in this heart of mine. Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, girl? Grab my glasses, I'm out the door, I'm gonna hit this city. Let's before go. I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. 'Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes. Trying on all our clothes, clothes. Boys blowing up our phones, phones. Drop top and playing our favorite CDs. Pulling up to the parties, trying to get a little bit tipsy. Don't stop. Pää sunnuntai, että pakko tulla Ikeasta, että saa lihapullia. Niitä tulin tänne hakemaan. Pullia, lihapullia, lihapullia, lihapullia. Terve!